Mie oon Antti Autti. Mie oon matkustanut lumilautailu ammattilaisena ympäri maailmaa viimeiset 20 vuotta. Ensin kilpailen ja myöhemmin parhaita lumiolosuhteita metsästäen. Noilla reissuilla on oppinut paljon lumeesta ja maiden kulttuureista, mutta samalla on huomannut, että kaukaisissa maissa kauden viettäminen on vieraannuttanut mua mun kodin lähellä olevien tunturialueiden talvesta. Pandemian rauhoittaessa totutun rytmini syntyi hieno mahdollisuus kokeilla jotain uutta. Mitäpä jos viettäisin suurimman osan kaudestani Suomen Lapissa ja keskittyisin talven kehityksen seuraamiseen Pyhällä, tunturialueella, joka on aivan kotini lähellä. Tänne olen suunnitellut laskuretken, jonka toteuttaminen olisi varmasti yksi hienoimpia kokemuksia Suomessa, mutta jotta se on mahdollinen, vaatii se ennätyskorkean ja vakaan lumipatjan. On tammikuun loppu. Olemme lähdössä ystävieni Ollin ja Teemun kanssa talven ensimmäiselle reissulle kansallispuistoon katsomaan lumitilannetta. Alkutalvi on ollut todella kylmä, ilma on kuivaa ja sateet ovat jääneet vähäisiksi. Onneksi viimeisen viikon aikana yhdistelmä pieniä matalapaineita on virrannut Pyhän yli ja tilanne on parantunut huomattavasti. Mennään sinne Karhujuomalammelle ja siitä sitten katsoo Pikkukurua ja meikästä niinku vois katsoa, että kummalta puolelta olisi kivempi laskea siellä valon puolella niin noita tunturin vaihtoa ukohatu. Mut lähinnä, että ehkä tsekata vaan, niin kuin, että paljonko tarvis lunta, että pystyis laskemaan vähän jotakin jyrkempää ja sitten valitteen niin sieltä nyt tälle päivälle joku kiva lasku, niin sillä se varmaan on aika hyvä. Alkaa oikeasti tulee semmonen olo, kun on tässä kuukauden painellut täällä pohjoisessa aina tässä samassa kelissä. Että se, että naamaa särkee sen takia, että tuuli on hakannut poskia, niin se on ihan normi juttu vissiin. Joskus sitä aina itellä oli sellainen niinku, kun ei ymmärtänyt tuo lumeen päälle ja noitte, että mitä sille lumelle tapahtuu, niin kuin vaikka ajan kanssa kun tulee, niin sellainen niin kuin, tiedätkö, semmonen hätä, että ehtiikö sitä putskua laskea. Niin sitten nykyään tiedätkö silleen, että no ei kai siinä, että nyt sitä on tullut sitä lunta ja tuolla se on se lumi. Ja jotenkin näissä hommissahan tosi monesti mitä vaikka itse tekee työkseen, niin homma niin merkkaantuu sillä aika monesti tai sanotaan, että kuinka lujaa se lasket tai kuinka hyvän tempun siellä teet tai kuinka hurjan linjan siellä lasket, niin tarkoittaa kehittymistä. Mut sitten kun alkaa speksaamaan kelejä ja ymmärtää lumeen niin päälle ja tälleen, niin sitten se kehitys niin vapaalaskussa muodostuu ihan erilaiseksi myös. Se on niin jotenkin siistiä meikästä. Kato! Ja kräkkäilyt tuoltakin. Me tarvitaan tänne niinku, mä saan sitten 40 senttiä lisää lunta, niin sitten tää alkas niinku ehkä olee. Että lähinnä mietin, että tuohan olisi ihan hullusisti lasket tuolla päädyssä. Niin. Se niinku oikeesti ihan makeen näköinen. Joo. Jos niinku että turvallisia olisi toi noita tunturin puolen mettä. Niin se varmasti on. Voidaan me mennä sieltäkin ja katsoa sitten kun noustaan, niin laskea tuo toinen puoli. Eihän se ole mikään ongelma. Kyllähän me tuolla os päästään tuonne metikolle, se on vaan sinkissä nyt. Paljon lunta, sitten ei ollenkaan lunta ja sitten vielä mini-vyöryvaara, niin tässähän on tällainen niinku ihan Suomen mittakaavassa niin ihan kiva pikku ongelmanratkaisu purtavaksi. Täällä Topissa tiedetään se, mikä tapahtuu aina Suomessa. Todella pehmeä syvä lumi muuttuu tunturipuuteriksi, joka on kovaa ja siihen osuu just kantti. Kyllähän tohon jälki vielä. Jää, mut se, että kuinka smoothilta se lasku tuntuu, niin on eri asia. Joo.
Ukot senda. Tuo toinen puoli kyllä houkuttais vähän. Ees niinku senkin kautta, että sais vähän pitemmän lasku yhden, niin se olisi ihan kiva. Eihän naurettavan nätti päivä. Tosta päätä lähtis ja kruisais tästä vähän tätä kenttää ja sit siinä on se windlippi. Niin ennen sitä vähän koittaa, että mitä tapahtuu. Jos se näyttää, että se ei oikein kiva, niin vetää sitten vaan sinne vasemmalle. Niin siinä on hito hyvä exit. Aika siisti! Se oli ehkä yksi parhaista laskuista, tommosista simppeleistä pitkistä laskuista, mitä on laskenut pyhällä pitkään aikaa. Tänään ollaan opittu, että tänä kautena olisi potentiaalia laskea täällä muutamia tosi hyviä mäkiä, mutta nyt ei ole kyllä tarpeeksi stabiilit olosuhteet, eikä ole vielä ihan tarpeeksi lunta. Ehkä niinku kuukauden päästä voisi alkaa olla ihan jees. Pyhässä mua on aina kiinnostanut alueen monimuotoisuus. Hiihtokeskus ja sen vierellä sijaitseva Suomen vanhin kansallispuisto tarjoaa paljon mahdollisuuksia vapaalaskuun. Etenkin kurujen läheisyydestä voi löytää mitä hienoimpia muotoja jyrkkiä laskuja, jotka ovat Suomessa melko harvinaisia. Täällä laskeminen on ennen kaikkea yhdistelmä hetkiä, joita voi kokea kun liukuu avotuntureiden kautta tykkypuumetsiin. Tälle talvelle olen suunnitellut laskevani kaikki Pyhänkurujen haastavimmat linjat yhden päivän aikana, lukuun ottamatta Isokurua, sillä siellä ei saa laskea johtuen Metsähallituksen asettamasta rajoituksesta. Tällaisen päivän voi toteuttaa vain kun lunta on paljon ja kiviä esillä vähän. Sen lisäksi lumipatjan on oltava vakaa. Näillä linjoilla lumivyöryvaaran kanssa on oltava erityisen tarkkana, sillä vyöryn lauetessa osuma puihin olisi miltei varmaa ja pahimmassa tapauksessa laskija voisi hautautua lumen alle kurujen pohjalle. Tultiin tänne Peurakurulle kattelee vähän olosuhteita ja ei oo kauhean hyvä vielä. Sanotaanko, että valo on mahtavaa, mutta lunta on puolet vähemmän kuin viime vuonna ja meillä on tosi heikko kerros tuolla alla, jonka päälle on tullut tuulen kanssa lunta ja se vyöryy tuohon takana. Luonnollinen vyöry, joka on lähtenyt. Siinä on metrin kruunu päällä. Että kyllä tässä niinku ihan järkevästi saa liikkua täällä näilläkin mäillä. Lähinnä itsellä mietityttää se, että kun ei ole koskaan omaa ura-aikana elänyt tätä sykliä, että näkee miten nämä lumeet tänne muodostuu, niin
että minkälaisista vaaranpaikoista sitä on tällä pyhälläkin tullut laskettua joskus. Lumeet vaikuttaa Jyrkilä aika sketsiltä. Siellä missä on tullut tuiskulaa lunta, niin ei se pysyyn ole Jyrkilä kyllä. Justiin kävi kattoo tuossa täällä Peurakurussa niin yhtä vähän jyrkempää laskua, niin että voisiko sitä laskea, ja se näytti, että siihen on loudannut paljon lunta, ja tein sitten sellaisen hyppytestin siinä päällä ihan turvallisessa paikassa. Ei tarvinnut hypätä kuin ihan pikkusen, niin se lähti siitä se vyörymään. Tämä on vähän hankala. Voi olla, että ei tarvi laskea näitä tämmösiä rollaavia pyöreitä jyrkkiä ollenkaan välttämättä, mihin tää tulee nyt tätä lunta, että pitää alkaa miettiä vähän reittiä tolle tulevalle pitkälle päivälle, missä olisi tarkoitus laskea mahdollisimman monta siistiä jyrkkää mäkeä niin uusiksi. Se on vähän niinku se ajatus, mikä meikällä nyt on. Jos menis tänään vaan kattoo sitä lunta ja tsekkais sen, että miltä se näyttää, niin vois tehdä vähän sitä plääniä, että onko tuossa mitään mahdollisuuksia niin sille, että se stabiloitus nyt tämän lämpimän kelin kanssa, ja sen jälkeen jos tulis päälle lumeet, niin sittenhän sitä ehkä vois yrittääkin. Kun sä oot vetänyt joku 20 vuotta tietyllä syklillä tuolla ja tiennyt mitä sä voit tehdä ja mistä sä saat rakennettua ne jutut, niin sitten tavallaan täällä, niin tää vuosi mulla menee siihen, että mä opin tähän sykliin myös, että mikä oikeesti on niinku järkevää edes tehdä. Sitten se venailu saattaa mennä siihen, että alkaa tulee sellainen olo, että hitto meikä nyt oikeesti haluaa tehdä nämä jutut. Ja sit jos sä pakotat, niin sit käy pahasti. Niin. Mulla meni niinku ihan järki tossa, kun oltiin eilen, niin mä seippasin niinku spottiin ja mä että no ei vitsi, tästä vois varmaan vetää sen kuin 3 ja laski siihen hyndälle. Niin eiköhän se hajonnut. Ja sit on vaan silleen, että ei tää on mahdollista, että nää niinku, että tää on niinku tää sokeri on se mitä mä oon niinku karannut koko itoa uraani täällä. Täällä ei voi mitään tehdä silleen. Tiedätkö? Nopeeta juttua ei oo Suomessa. Talven alussa lumipeitteeseen muodostunut pintakuurakerros on haastava ongelma, sillä se ei poistu niin kauan kuin säätyyppi pysyy samanlaisena. 4. Sanotaanko näin, että niin kauan kuin tämä on tämmöstä, niin tämä on ongelma. Mutta enemmän sellaisissa paikoissa, missä on nyt just ne jyrkät kohdat. Ja sitten niin kauan kuin tää on täällä alla, tää sokeri, niin kauan meikä ainakin itsellä niin jännittää niin kuin tosi paljon laskea mitään niin kuin vähän hurjempaa sen takia, että tulee heti sellainen tilanne, että se pyörii päässä koko ajan, että mitä jos se vyöryy. Kevään lähestyessä ilma lämpenee ja lumipakka yleensä vahvistuu. Suunnittelemani reitin toteuttaminen näyttää kuitenkin miltei mahdottomalta, sillä vähäisten sateiden johdosta lunta ei vaan ole tullut tarpeeksi täyttääkseen linjoja laskukuntoon. On aika tehdä päätös. Emme tule yrittämään reittiä tänä talvena. Sen toteuttaminen vallitsevissa olosuhteissa johtaisi riskien ottamiseen, joka olisi mielestäni liian vaarallista. On järkevämpää siirtää tavoitetta edemmäs ja käyttää vihdoinkin turvalliseksi muodostunut lumipakka niihin laskuihin, mitä luonto nyt tarjoaa. Lähdemme yhdessä vapaalasku-pioneerin, telemark-hiihtäjä Jani Johanssenin kanssa kauden viimeiselle reissulle kansallispuistoon. Ihan kyllä hyvä keli. Tää on aika mukava. Se näytti eilen vielä, että tulisi 30 pakkasta, mutta eihän tästä tullut kuin 26 metriä.
fucking rocks, man! Kyllä. Pari kiveä! Toi on enemmän tuolla Try to Survive-tyyliä kuin että vittu hei let's rip this line, man! On se erikoista, että ihminen innostuu noin paljon. Tekee hyppykäännöksiä ja laskee aika hiljaa kuitenkin. Ja silti on aivan mielissään. Ei mitään järkeä, kuinka onnelliselta tuntuu laskea silleen näin. Kiviä. Jyrkkää kiviä. Ja sit on vaan silleen, että oi vitsi, tää oli ihan mahtavaa. Mä oon ehkä sitä mieltä, että tällaiset olosuhteet on itelle laskemisen kannalta tosi paljon mukavemmatkin kuin se, että on koko ajan vaan täydellistä lunta. Kun mä jotenkin tykkään siitä, että joutuu käyttää aivoja ja miettii vähän enemmän sitä, että missä se hyvä lumi voisi olla ja miten se kannattaisi laskea ja tälleen. Se on niin iso osa kuin vapaa laskua. Joo, kyllä sitä voi koittaa. Että voi mennä tuolta päin tämän loudannut niin paljon, niin silleen rauhassa tohon sisään ja sitten tonne. Se oli sellainen. No, ei se nyt niin eeppinen. Ei se nyt niin hurja eeppinen, mutta se yläosa oli jännä. Niinpä sitten alas oli ihan erilaista lunta koko ajan. Ihan erilaista kuin mitä luuli ikinä se oleva. Tämä nosti mulla sykkeet eniten kaikista näistä jutuista. Tää oli haastavin ton lumeenkin takia, mutta mä olin oikeesti jihaa tuolla alhaalla sen takia, että mä selvisin sen pystyssä alas. Ehkä jyrkin lasku tähän mennessä tänään kuitenkin. No. Lyhyt mut jyrkkä. Short but sweet. Kyllä. Ei tässä voi kääntyä. Ei niinku yhtä. Vapaalasku on aina määritetty kevyen pöllyävän lumen kautta. Ja me on suurimman osa urastani tavoitellut noita hetkiä, kun lumi on miltei täydellistä. Se kun tarkoittaa yleensä parhainta mahdollisuutta laskea hienoja linjoja. Wow, tähän levättiin tänään jätkät. Ihan provides. Oli kyllä hauska. Oli jees. Suomessa vapaalasku on kuitenkin ennen kaikkea retkeilyä ja täällä laskiessa on opeteltava lukemaan eri olosuhteita. Joskus ne on haastavat ja saattavat harmittaa, mutta parhaimmillaan ne ohjaa omaa tekemistä suuntaan, joka kehittää, ja ehkäpä eri olosuhteiden arvostaminen tässä laissa onkin sitä, että voi olla vapaa nauttimaan niistä hetkistä, joita kokee mäessä, vaikka alkuperäistä suunnitelmaa ei voisikaan toteuttaa.
Talven kehittymisen seuraaminen pohjoisessa ensimmäistä kertaa urallani jätti mieleeni kysymyksen, johon huomaan palaavani. Miksi pehmeä käännös lähellä kotia voi tuntua niin merkitykselliseltä?